Haluan puhua tänään teille tästä Paavalin toisesta kirjeestä Timoteukselle. Ja puheen otsikko on Ole vahva Kristuksessa. Mitä Jumala haluaa meidän olevan Kristuksessa, Jeesuksessa? Siitä on kysymys. Ja Paavali aloittaa täällä ja sanoo näin Timoteukselle. Vahvistu siis poikani siinä armossa, joka on Kristuksessa, Jeesuksessa. Tämä toinen Timoteus-kirja oli Paavalin viimeinen kirja. Se oli järjestyksessä muistaakseni 13. Ja se oli, hän kirjoitti sen juuri ennen kuin hänet teloitettiin Roomassa. Ja tämä on ikään kuin Paavalin hengellinen testamentti Timoteukselle. Ja jos ajatellaan, että Paavali on juuri, apostoli Paavali on kuolemassa, hän tietää, että hänet mestataan, hänet teloitetaan, Roomassa on alkanut suuret vainot, uskovia vainotaan, niin mietitään sitä, että mitä Paavali haluaa välittää Timoteukselle, minkälaisia ajatuksia hän haluaa välittää tällaiselle hengelliselle pojalleen Timoteukselle, joka on nyt paimen ja opettaja. Niin siinä me nähdään, tässä tulee oikein kiteytyy niitä uskon elämän tärkeimpiä asioita, joita meidän on hyvä huomioida myöskin omassa uskon elämässämme. Ja jos ajatellaan tässä, kun Paavali sanoo, että vahvistu armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Kun Jumala antaa armoa, niin silloin hän antaa voimaa myöskin toteuttaa uskon elämää sillä tavalla, että se kirkastaa Kristusta. Hän antaa silloin voimaa niin, että me voimme totella Jumalan sanaa ja elää sen mukaan, soveltaa sitä omaan elämäämme ja silloin se toimii. Armon ulkopuolella on yhtä kuin voimaton hengellisyys, voimaton uskonnollinen, uskonnon harjoittaminen ja silloin tulee kaiken näköisiä tekosyitä siihen uskon elämään, kun ollaan armon ulkopuolella. Silloin ruvetaan sanomaan, että eihän meillä nyt ole kykyä ja voimaa totella Jumalan sanaa ja aletaan vähättelemään, aletaan etsimään tekosyitä omalle syntielämälle ja niille omille syntitottumuksille ja helmasynneille. Mutta Paavali kirjoittaa Timoteukselle, vahvistu poikani armossa. Hän siis viittaa siihen, että meidän tulee vahvistua koko ajan, kasvaa koko aika niin, että me pystytään ottamaan enemmän ja enemmän armoa vastaan. Eli armossa vahvistuminen on omavoimaisuudessaan heikentymistä. Silloin liha heikkenee, vanha ihminen heikkenee, mutta se uusi sisäinen ihminen vahvistuu, kun uskova kasvaa armossa. Armossa vahvistuminen on myöskin sitä, että uskovasta tulee koko sydämisesti Jumalasta riippuvainen. Hän on niin kuin lapsen kaltainen, on täysin riippuvainen Jumalasta. Ja Jumala haluaa näyttää meille ne elämän eri osa-alueet, jossa me ollaan vielä omavoimaisia, jossa me ollaan vielä sellaisia, että me emme ole täysin riippuvaisia Jumalasta. Jumala haluaa tehdä meistä sellaisia, että me ollaan kaikilla elämän osa-alueilla armosta riippuvaisia. Myöskin jos uskova vaeltaa armossa, niin hän ei väsy. Väsymys johtuu vain siitä, että ihminen ei vaella armossa eikä vahvistu siinä, eikä ota armoa vastaan. Koska jos sä olet täynnä armoa, sä olet täynnä henkeä. Jos sä olet täynnä henkeä, sä olet täynnä voimaa. Ja silloin sinä et väsy, sinä et horju, sä pysyt lujana siinä asemassa, johon Jumala on sinut pelastanut. Ja jossa hän haluaa sinua kasvattaa ja tiellä kuljettaa. Ja sen tähden meidän on hyvä katsoa, minkälaisia ohjeita Paavali antoi Timoteukselle tässä viimeisessä paimenkirjessään. Ja se oli myöskin kirje, joka on kirjoitettu vankilassa. Hän on ollut vankilassa ja odottanut sitä omaa telotustaan. Ja me nähdään siinä, että kuitenkin hän on erittäin toivorikas ja hän pystyy välittämään semmoista hengellistä tietotaitoa hengelliselle pojalle Timoteukselle. Ja tässä kiteytyy ne tärkeimmät, melkein uskoelämän tärkeimpiä elementtejä ja tekijöitä, mitä hän haluaa testamentata pojalleen Timoteukselle. Hän puhuu armosta ja hän puhuu voimasta. Hän puhuu Jumalan voimasta
ja siitä, kuinka me emme pysty tekemään mitään ilman Jumalan voimaa, ilman Jumalan henkeä. Ja hän muistuttaa tässä näin ensimmäisenä Timoteukselle, että minä sinua muistutan virittämään palavaksi Jumalan armolaajan, joka sinussa on, minun kätteni päälle panemisen kautta. Sillä Jumala ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä, vaan voiman, eli Jumalan dynamis, ihmeiden tekevän voiman ja rakkauden, agape-rakkauden, joka tarkoittaa tahto- ja tekorakkautta, ja raittiuden hengen, eli terveen harkinnan ja itsehillinnän hengen. Ja vielä hän sanoo näin, että minä muistan sinua virittämään palavaksi. Tämä virittää verbi, tekosana, anatsopyreo, on kesto preses muodossa. Se tarkoittaa sitä, että pysy palavana koko ajan. Pidä huoli, että se Jumalan armolahja, jonka olet saanut, pysyy sinussa palavana koko ajan. Ja sen tähden me käymme katsomaan vähän niitä tekijöitä, jotka auttavat meitä pysymään palavina Kristuksessa. Tämän hengen palon voi helposti menettää. Kun Jumala aikoinaan sytytti ilmestysmajassa olevaan vaskialttariin tulen taivaasta, hän itse sytytti sen tulen, kun sinne oli laitettu uhri. Ja hän sanoi, tämän tulen pitää aina palaa, älkää antako koskaan sen sammua. Ja nyt tämä tuli on tullut meidän sydämeemme palamaan, ja me emme saa koskaan antaa tämän tulen ja palon sammua meissä, vaan se innokkuus ja halu olla Kristuksen todistaja ja viedä tätä sanomaa eteenpäin, että se vaan saisi voimistua ja voimistua, eikä koskaan sammua. Eli äärettömän tärkeää on se juuri, että kuinka viritetään tämä lahja palavaksi. Lahjan palavuus tuo voiman meidän uskoelämään ja voima tuo lahjan palavuuden. Eli tämä on se elämän pyörä, ja kun ajatellaan mitä armolahjoja siis, mitä lahjaa Paavali tarkoittaa tässä Timoteukselle, kun hän puhuu tästä, että minä muistutan sinua virittämään palavaksi Jumalan armolahjan. Se ei ole pelkästään joku profetaalisuus tai joku muu hengenlahja, joita on 9, vaan Paavali viittaa myöskin siihen, että Timoteus oli paimen, ja kun hän oli paimen, niin hän oli myöskin opettaja. Ja näihin kaikkiin lahjoihin tarvitaan hengen palo. Pyhän hengen voima. Jeesus kastaa pyhällä hengellä ja tulella. Tulikaste viittaa Jumalan voimavaikutukseen. Siihen, että se tuli palaa niin, että meillä on halu myöskin kertoa muille ja olla ihan liekeissä, niin kuin sanotaan. Eli mikään lahja ei toimi ilman pyhän hengen tulta. Mikään lahja ei toimi, ellei Jumalan voimavaikutus liikuta meitä ja innoita meitä ja anna sitä voimaa siihen toimintaan. Eli Paavali viittaa tässä tärkeisiin seikkoihin ja tutkitaan niitä vähän tarkemmin. Eli jos uskova menettää tämän dynamisvoiman, ihmeitä tekevän voiman, joka tuo tulee meidän elämäämme, niin lahja sammuu. Ja nyt mä oon tässä nostanut Timoteus kirjeestä, tästä ensimmäisestä luvusta, asiayhteydestä, sellaisia tekijöitä, joihin Paavali viittaa, jos niitä ei valvo, näitä tekijöitä, niin lahja sammuu, lahjan toiminta sammuu, ja uskova ei pysty enää täyttymään voimalla. Ensimmäinen on se, mistä hän puhuu täällä, on näky. Paavali, Jumalan tahdosta, Kristuksen Jeesuksen apostoli, lähetetty julistamaan lupausta siitä elämästä, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Paavali piti tämän näyn silmiensä edessä koko elämänsä ajan. Hän sanoi siellä korintolaiskirjeessä, voi minua, jos minä en evankeliumia julista. Se oli hänellä mielessä koko ajan tämä näky, lupaus siitä elämästä, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ja tämän hän haluaa välittää Timoteukselle myöskin. Älä koskaan, Timoteus, menetä näkyä. Ja myöskin sinulle katsoja ja kuulijani, älä menetä sitä näkyä, jonka Jumala on sulle antanut. Sä voit sanoa, että en mä ole saanut mitään näkyä Jumalalta. Oot sä saanut yhden näyn?
Sä olet vaeltamassa kohti ikuista elämää. Ja sä voit tätä näkyä välittää eteenpäin. Jos ei sulla muuta näkyä ole, niin sä voit ainakin sen näin välittää eteenpäin, että sä oot saanut ikuisen elämän Kristuksessa Jeesuksessa, mikä on mahtava lahja. Toinen seikka, mihin Paavali viittaa, tässä on jakeessa 5. Hän muistuttaa ja sanoo näin, että kun mieleni muistuu se vilpitön usko, joka sinulla on, joka ensin oli isoäidelläsi Loiksella ja äidelläsi Eunikella, ja joka, siitä olen varma, hän sanoo, on sinullakin. Eli niin kauan kuin usko on vilpitön, niin kauan kuin me halutaan vaeltaa puhtaalla sydämellä, pyritään valtamaan puhtaalla sydämellä, pyritään elämään vilpitöntä elämää, niin me emme salaa asioita, emme kätke niitä, vaan ollaan avoimia, rehellisiä, jos langetaan johonkin, niin pyritään tunnustamaan ja rukoilemaan jonkun muun kanssa, jolla on enemmän armoa ja pystyy välittämään enemmän armoa ja Jumalan voimaa, niin että pääsee näistä helmasynneistä eroon, että se usko säilyy vilpittömänä, niin silloin lahjat voi olla palavia. Eli jos näky menetetään, niin silloin lahja ei pysy palavana. Ja jos myöskin usko on vilpillinen, että uskovan elämässä on salasyntejä, jotakin sellaisia asioita, joista oma tunto kolkuttaa koko ajan, niin silloinkaan ei Jumalan armolahjat pysy palavana. Jos pyritään virittämään palavaksi Jumalan armolahja, täytyy pitää näky silmien edessä kirkkaana, mihin Jumala on minut kutsunut. Mikä on minun tehtäväni? Silloin ihminen ymmärtää, että tämän lahjan täytyy pysyä palavana, koska minulla on tämä näky. Mä haluan suunnata ja juosta tätä näkyä kohti ja toimia niin kuin Jumala haluaa mun toimivan. Ja myöskin, että mulla on vilpitön usko. Jos mulla on vilpitön usko, niin silloin Jumalan armolahja pysyy palavana. Myöskin Pauli viittaa jakeessa 7 näihin tärkeisiin tekijöihin. Pelkuruus ja pelko sammuttaa lahjojen toiminnan. Eli pelkuruuden henki. Kun puhutaan pelkuruuden hengestä, voidaan viitata ihmisen omaan henkeen. Omassa hengessä, omassa alitajunnassa olevia kätkettyjä asioita, haavoja, tunnelukkoja, mielenlinnakkeita. Ne voi sammuttaa, tuoda pelkoa uskovan elämään, ja tämä pelko, tämä pelkuruuden henki, silloin sammuttaa lahjan toiminnan. Ja myöskin, jos uskovalla on tällaista pelkoa, alitajunnassa kätkettyä pelkoa, niin myöskin vihollinen, joka on myöskin pelkuruuden henki, on olemassa pelkuruuden henkiä, demoneja, pelkuruuden demoneja, jotka vielä vahvistaa sitä ihmisen omaa pelkuruutta. Ja tämä kaikki johtaa siihen, että ihminen ei voi täyttyä pyhällä hengellä, uskova ei voi täyttyä hengellä, ja lahja ei toimi. Jos ei ole täynnä henkeä, lahja ei toimi. Lahja toimii vain, jos on täynnä henkeä, koska nämä on Herran lahjoja, Herran hengen vaikuttamia lahjoja. Ja Herran elämää meissä. Tämä on tärkeä asia oivaltaa ja muistaa. Myöskin rakkaudettomuuden henki. Jos me emme ole täynnä henkeä, jos me emme ole täynnä rakkautta, lahjat ei toimi. Koska jos me ajatellaan niin kuin kyykkysellä on 2 siipeä. Toinen siipi on rakkaus, toinen et häpeä Kristuksen todistusta. Uskon elämän alussa se on ihan luonnollista, että meillä on hyvin paljon vielä pelkoa. Ollaan juuri tultu uskoon. Muistan itseni, kun mä tulin uskoon. Niin oli paljon sellaista pelkoa ei vielä ja häpeäs Kristuksen todistusta monissa tilanteissa, ei uskaltanut todistaa, tuoda sitä todistusta esiin niin kirkkaasti, mutta rohkeus kasvaa uskon tiellä ja häpeä väistyy uskon tiellä. Ja kun rohkeus kasvaa ja Jumalan Kristuksen vaikutus kasvaa, niin sä uskallat todistaa, sä uskallat astua kynnysten yli. Sä uskallat alkaa todistamaan, aina kun Herra kehottaa sua todistamaan hänestä, niin silloin häpeä väistyy pikkuhiljaa, etkä sä enää häpeä Kristusta, vaan sinulle tulee ilo
ilo siitä, sisäinen ilo ja voima, sä saat kertoa Jeesuksesta kaikille niille, jotka ovat valmiita kuuntelemaan ja näissä edeltä valmistetussa teossa, kun sä kuljet, niin silloin Jumala aina antaa armon ja voiman niihin tilanteisiin, mutta meidän tehtävä on aina ottaa se uskon askel. Me otamme uskon askeleen ja Herra antaa armonsa ja voimansa siihen silloin. Nämä tekijät pitävät, kun me vältämme näitä äsken mainittuja tekijöitä, näyn heikentymistä, vilppiä, pelkuruutta, rakkaudettomuutta ja terveen harkinnan menettämistä ja häpeää, niin silloin lahja pysyy palavana. Me voidaan virittää lahja palavaksi. Paavali jatkaa vielä ja mä otan vielä tämän ajatuksen tästä jakeesta 8. Älä siis häpeä todistusta Herrastamme, äläkä minua, hänen vankiaan, vaan kärsi yhdessä minun kanssani vaivaa evankeliumin tähden sen mukaan, kuin Kristus antaa voimaa. Ja vaivaa sana voidaan kääntää myöskin kärsi yhdessä minun kanssani pahuutta, ongelmia, vastoinkäymisiä evankeliumin tähden. Huomatkaa, sen mukaan kun Kristus antaa voimaa. Hän ei koskaan odota ja oleta meiltä, että me tehtäisiin jotakin yli voimiemme, vaan hän antaa voimaa kaikkeen, mitä hän haluaa meidän tekemään. Jos me toimimme yli voimiemme ja väsymme, me ollaan armon ulkopuolella silloin. Jos uskova palaa loppuun, hän on armon ulkopuolella. Hän ei elä armon alla. Jos hän elää armon alla, niin hän pystyy tekemään kaiken sen, mitä Jumala haluaa hänen tekevän ja olettaa hänen tekevän. Ja hän vaan voimaantuu sitä tehdessään. Hän saa vaan lisää voimaa, kun hän tottelee Jumalaa. Hän ei väsy. Jumalan työssä ei väsy, jos vaelletaan hengessä. Kysymys onkin siitä, kuka vaeltaa hengessä. Kuka elää virrassa, niin kuin profeetta Hesekiel, siinä Hesekielin kirjan 47, antoi virran viedä itseään. Sen tähden täällä luvussa 2, jakeessa 3, Paavali jatkaa, vielä sanoo näin, kärsi vaivaa, niin kuin ainakin jalo Kristuksen Jeesuksen sotamies. Jälleen tulee tämä ajatus kärsi, ole valmis kärsimään. Ole valmis uhraamaan, ole valmis kärsimään vaivaa, näkemään vaivaa evankeliumin tähden, sen mukaan kun Kristus antaa voimaa. Tämä jalo-sana on merkittävä. Se on krean kielellä kalos, tuli muuten mieleen, että semmoinen amerikkalainen auto kuin Chevrolet Kalos. Chevrolet Kalos, se on otettu sen takia, koska kalos on niin hyvä sana. Kalos tarkoittaa hyvää. Täydellistä, arvokasta, hyödyllistä, ihailtavaa. Eli kärsi vaivaa aina, niin kuin ainakin täydellinen Kristuksen Jeesuksen sotamies. Siihen jalo viittaa. Jalo on sellainen sana, että sitä ei enää suomen kielessä niin käytä, mutta tämä vähän selventää näillä sanoilla, niin silloin me nähdään se, mihin Paavali pyrkii. Eli opettele liikkumaan, toimimaan, elämään Kristuksen ohjauksessa. Älä toimi, jos ei Kristus liikuta. Jos ei Kristus liikuta, ole paikallasi, kuuntele, rukoile, vietä aikaa hän edessään. Ja sitten hän voi taas liikuttaa sua. Tai jos olet työpaikalla, niin rukoile mielessäsi ja odota. Liikuttaako Kristus mua nytten? Antaako hän mulle todistuksen sanoja nyt? Onko olosuhteet sellaiset, onko toi henkilö sellainen, että hän on avoin kuulemaan sanomaa Jeesuksesta? Odota, että Herra liikuttaa sua. Odota, että pyhä henki innoittaa sua. Että tulee profetallinen innoitus ja sen jälkeen sä voit kertoa. Toinen luku vielä jatkaa, kun puhutaan kärsimyksestä ja kärsimyksen merkityksestä. Monet ajattelee, ettei kärsimys kuulu enää, etenkin menestysteologia ajattelee näin kierrosti, että ei kärsimys kuulu enää uskon elämään, kun Jeesushan kärsi jo kaiken kärsimyksen siellä ristillä. Niin, mutta kun meidät on myöskin naulittu ristille yhdessä hänen kanssaan. Me olemme yhdessä hänen kanssaan nousseet ylös, me olemme yhdessä hänen kanssaan naulittu ristille. Varma on tämä sana. Sillä jos olemme kuolleet yhdessä hänen kanssaan,
saamme myös hänen kanssaan elää. Jos kärsimme yhdessä hänen kanssaan, saamme hänen kanssaan myöskin hallita. Ja tässä tulee se kärsimyksen arvokkuus ja merkitys. Se on tietynlaista hinnanmaksua. Se on polttouhrina olemista, kokonaisuhrin antamista, pyhän hengen tulessa kulumista, kiivailua Kristuksen tähden. Niin kuin Jeesus sanoi, kiivaus sinun huoneesi puolesta kuluttaa minut. Tämä on juuri sitä, että me joudumme kokemaan vastoinkäymisiä, ongelmia, vaikeuksia, vaivaa, silloin kun me halutaan seurata Jeesusta ja palvella häntä, mutta se tuottaa valtavan hedelmän ja siunauksen Jumalan valtakuntaa, me saamme hallita. Eli kärsimyksen kautta tulee auktoriteetti. Kaikki, jotka ovat uudesti syntyneet, saavat elää hänen kanssaan. Mutta vielä enemmän, että jos me kärsimme yhdessä hänen kanssaan, saamme myöskin hallita. Tulee auktoriteetti. Jos on valmis näkemään vaivaa Kristuksessa, saa myöskin auktoriteetin Kristuksessa. Ja tässä on suuri salaisuus. Eli Kristus voimaannuttaa oikean itsensä uhraavan asenteen. Jos mulla on semmoinen asenne, että hei, mä en pyri aina menemään siitä, että jos mä vaan pääsisin helpolla jostakin asioista ja mahdollisimman pienellä vaivalla, niin silloin hyvä. Ei, vaan oikea jalo Kristuksen, Jeesuksen sotamies, hänellä on sellainen asenne, että hei, mä olen valmis näkemään vaivaa Kristuksen tähden. Ja jos Jumala näkee, että okei, tuolla on oikea asenne, niin hän voimaannuttaa tuon asenteen. Hän täyttää pyhällä hengellä tällaisen oikean asenteen. Paavali jatkaa vielä ensimmäisessä luvussa ja jakeessa 12 ja sanoo näin. Siitä syystä minä myös näitä kärsin, eikä sitä häpeä, sillä minä tunnen hänet, johon minä uskon. Ja olen varma siitä, että hän on voimallinen siihen päivään asti säilyttämään sen, mikä minulle on uskottu. Elikkä oikeastaan ydinajatus tässä on se, minä tunnen hänet, johon minä uskon. Tämä on se avain, minä tunnen hänet. Ystävä, uskova, veli ja sisare, katsoja, tunnetko sinä Jeesuksen? Monet voi ajatella, että olen mä tullut uskoon ja kyllähän Kristus asuu minussa, niin, mutta tunnetko sinä hänet? Oletko päässyt keskusteluyhteyteen hänen kanssaan rukouksessa? Kuuletko hänen äänensä? Puhuuko hän sulle sanansa kautta? Tunnetko hänet? Aistitko hänen tunteensa? Itketkö silloin, kun hän itkee? Nauratko silloin, kun hän nauraa? Liikutko silloin, kun hän haluaa liikkua? Pysytkö paikallaan silloin, kun hän haluaa pysyä paikallaan? Tästä on oikeasti kysymys. Eli kysymys on siitä, että oppii kuulemaan hänen äänensä, koska usko tulee kuulemisesta. Tämä on erittäin tärkeä. Paavali jatkaa luvussa 2, jakeessa 6 näin. Peltomiehen, joka vaivaa näkee, tulee ennen muita päästä osalliseksi hedelmistä. Tarkkaan, mitä sanon, Timoteus. Herra on antava sinulle ymmärrystä kaikkeen. Herra on antava ymmärrystä kaikkeen, jos me kuulemme hänen äänensä. Ja vielä Paavali sanoo, että peltomiehen, joka vaivaa näkee, tulee ennen muuta päästä osalliseksi hedelmistä. Mitä hedelmää hän tarkoittaa? Hedelmää on kaikki se, mikä hänessä on siinä uudessa luomuksessa, joka kasvaa, ja me olemme nyt hänessä, ja kun rakkaus kasvaa, niin myöskin sisäinen yhteys ja kommunikointi hänen kanssaan kasvaa ja tarkentuu, ja sä kuulet hänen äänensä tarkemmin ja tarkemmin, peltomiehen tulee ennen muita päästä osalliseksi hedelmistä. Erittäin tärkeä asia. Opimme kuulemaan hänen äänensä, täyttymään hänen rakkaudellaan, kasvamaan tässä rakkaudessa. Ja nyt kun me olemme saaneet tämän läheisyyden, niin tämä läheisyys tuo rohkeuden ja voiman. Tämä läheisyys karkottaa häpeän. Tämä läheisyys tekee kärsimyksen vähäpätöisemmäksi kuin sen ilon ja onnen, mitä hän lahjoittaa meille omassa hengessä ja oman henkensä vaikutuksen kautta. Ja nyt hän vielä kehottaa Timoteusta ja sanoo näin.
ensimmäinen luku ja 13. Ota esikuvaksi ne terveelliset sanat, jotka olet minulta kuullut uskossa ja rakkaudessa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Säilytä se hyvä, mikä sinulla on, mikä sinulle on uskottu Pyhän Hengen kautta, joka meissä asuu. Eli vartioi sitä aarretta, jonka sä oot saanut. Ja mitä lähemmäksi pääset Jeesusta, mitä enemmän pystyt ottamaan armoa vastaan, koska sinun sydämesi kun puhdistuu, se voi ottaa enemmän armoa vastaan, niin silloin säilytä se, minkä olet saanut. Paavali jatkaa luvussa 3, vielä jakeessa 14 ja 15. Pysy siinä, minkä olet oppinut ja mistä olet varma, koska tiedät, keiltä olet sen oppinut. Ja koska jo lapsuudestasi saakka tunnet pyhät kirjoitukset, jotka voivat tehdä sinut viisaaksi, niin että pelastut uskon kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Tässä me nähdään, Paavali viittaa ja uudelleen ja uudelleen, kun Jumala on sulle jotain puhunut, kun Jumala on sinua opettanut, kun hän on antanut sulle sanansa kautta uskon, niin säilytä ne sanat, säilytä ne terveelliset sanat. Vaali niitä kuin aaretta sydämessäsi. Älä anna vihollisen varastaa yhtään mitään. Kun Jeesus aikoinaan moninkertaisti leivän, niin silloin kerättiin talteen joka ikinen pala, mikä oli jäänyt, ettei mitään menisi hukkaan. Tämä on hyvä kuvaus siitä, koska leipä kuvaa Jumalan sanaa. Kun Jeesus teki ihmeen, niin kerättiin sen jälkeen kaikki jäljelle jääneet ylimääräiset leivät, mitä kansa ei ollut jaksanut syödä, ne kerättiin kokoon. Oliko se 7 vasullista, ainakin toisella kerralla. Se kuvaa juuri sitä. Ne sanat on niin tärkeitä, niitä yhtään ei saa mennä hukkaan, vaan ne pitää kaikki säilyttää, mitä Jumala on puhunut mulle. Paavali sanoi, minä tunnen hänet, johon minä uskon. Mitä enemmän Jumala puhuu sulle näitä terveellisiä sanoja henkensä kautta, sitä läheisemmin sä tunnet Jeesuksen ja sitä enemmän sä voit ottaa armoa vastaan ja Jumalan voimaa. Paavali jatkaa ja kertoo Timoteukselle näin. Hän sanoo, pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, joka koetukset kestää. Työntekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sana. Tämä pyri-sana on mielenkiintoinen. Spoudatso kreikaksi tarkoittaa kiirehdi, ahkeroi, näe vaivaa. Eli tässä niin kun Paavali tuo tämän ajatuksen, ahkeroi, näe vaivaa, kiirehdi. Elämä, ystävät, on lyhyt. Paavali on ihan siinä kuoleman kynnyksellä taikka, toisinpäin sanoen elämän kynnyksellä, koska hän sanoi, Kristus on minulle elämä ja kuolema on voitto. Hän oli astumassa ikuiseen elämään. Hän tiesi, että Jeesus pelastaa hänet kaikesta ahdistuksesta ja vapauttaa kaikesta ilkivallasta, niin kuin hän sanoo 4.18, ja pelastaa minut taivaalliseen valtakuntaansa. Hän oli elämässään juossut elämäntiellä, hän oli kiirehtinen, hän tiesi, elämä on lyhyt, sitä ei kannata käyttää väärin, aika on rahaa, niin kuin sanotaan. Ja etenkin se on tässä uskon elämässä taivaallista valuuttaa, hengellistä kasvua, kannattaa käyttää aika oikein. Pyri osoittautumaan Jumalalle semmoiseksi, joka koetukset kestää. Työntekijäksi, joka ei työtään häpeä, joka oikein jakelee totuuden sanaa. Ja nyt Paavali jatkaa tässä, kun katsotaan seuraavia jakeita, niin hän näyttää sen, että minkälaisia koetuksia julistajalle ja uskovalle voi tulla. Ja ensimmäinen koetus on epäpyhien ja tyhjien puheiden koetukset. Pysy erilläsi epäpyhistä ja tyhjistä puheista, joita sosiaalinen media on ihan täynnä tänä päivänä. Epäpyhiä ja tyhjiä puheita. Sillä niiden puhujat menevät yhä pidemmälle jumalattomuudessa. Heidän puheensa jäytää ympäristöä niin kuin syöpä. Niitä ovat Hymeneus ja Filetus, jotka ovat totuudesta eksyneet, kun sanovat, että ylösnousemus jo on tapahtunut. Ja he turmelevat useiden uskon.
Eli jo Paavalin ja Timoteuksen aikana oli henkilöitä, jotka levitti väärää oppia ja he turmelivat useiden uskon puhumalla epäpyhiä ja tyhjiä puheita. Siis sanoja, päästi sellaisia sanoja suustaan, jolla ei ollut painoarvoa. Jeesus sanoi, jokaisesta turhasta sanasta pitää meidän tekemään tiliä tuomiopäivänä. Jokaisesta turhasta sanasta. Sen takia Paavali puhuu ja sanoo, että sanat on tärkeitä. On tärkeitä miettiä, mitä sanoo. Ja vielä kun monet kirjoittelee sosiaaliseen mediaan sinne, niin ja ne sanat jää sinne. Ne turhat, epäpyhät puheet jää sinne. Ei auta yhtään, vaikka on nimimerkin takana kirjoittanut, koska Jumala tietää, kuka siellä nimimerkin takana kirjoittaa niitä epäpyhiä ja tyhjiä puheita. Toinen on myöskin tämä, että puhdistautuu vääryydestä. Jakeet 19. Kuitenkin Jumalan vahva perustus pysyy lujana. Ja siinä on tämä sinetti. Herra tuntee omansa. Ja luopukoon vääryydestä jokainen, joka Herran nimeä mainitsee. Tässä Paavali viittaa Timoteukselle ja sanoo, että yksi koetus on tämä, ettei puhu turhia, epäpyhiä sanoja. Ja toinen koetus on tämä, että luopuu vääryydestä, että puhdistaa sen sydämen, että uskovasta tulisi astia jaloa käyttöä varten. Mutta suuressa talossa ei ole ainoastaan kulta- ja hopea-astioita, vaan myös puu- ja saviastioita. Toiset ovat jaloa, toiset halpaa käyttöä varten. Suuri talo tarkoittaa Kristusta tietenkin. Hän on se Daavidin huoneen Herra. Hän on se suuri talo. Ja siinä suuressa talossa on kulta- ja hopea-astioita, arvokkaita astioita, joihin laitetaan arvokasta ruokaa, arvokasta viiniä, pyhäinen viiniä, arvokkaita asioita. Mutta sitten on puu- ja saviastioita, lihallisia uskovia, sielullisia uskovia, jotka on puu- ja saviastioita. Ja silloin Paavalin mukaan tällaiset uskovat on halpaa käyttöä varten, koska niihin ei voi laittaa hyvää ruokaa, ja kaataa kallisarvoista taivaallista voimaviiniä, vaan ne on halpaa käyttöä varten. Jos nyt joku puhdistaa itsensä tämän kaltaisista, tulee hänestä astia jaloa käyttöä varten, pyhitetty, isännälleen hyödyllinen, kaikkiin hyviin tekoihin valmis. Eli Paavali tuo juuri nämä tärkeitä pointteja tässä. Millä alueella Jumala koettelee meitä? Uskova vahvistuu koetuksissa ja vahva kestää koetukset. Jos uskova kykenee ottamaan armoa vastaan joka päivä, niin hän on vahva Kristuksessa. Hän kestää koetukset. Hän ei päästä suustaan ihan mitä sattuu. Hän ei puhu epäpyhiä tyhjiä puheita, koska armon henki muistuttaa häntä siitä. Ja myöskin hän puhdistaa sydämensä pahoista ajatuksista, hän puhdistaa sydämensä tunnelukoista, vääristä tunteista, alitajunnasta, joka ohjaa häntä muuten, vaan että Kristus saisi alitajuisesti ohjata häntä, niin silloin hän kestää koetukset. Ja vielä Paavali jatkaa ja sanoo, alkaa puhumaan nuoruuden himoista Timoteukselle. Pakene nuoruuden himoja. Pakene sana on kestopreisessä vuorossa. Pakene koko ajan. Pakene koko ajan nuoruuden himoja. Harrasta vanhurskautta, uskoa, rakkautta, rauhaa niiden kanssa, jotka huutavat avuksensa Herraa puhtaasta sydämestä. Eli nämä nuoruuden himot, silloin kun hormonit jyllää oikein todella, ja olen huomannut sen, että näinä aikoina monet nuoret uskovat eivät enää pakene nuoruuden himoja. Katsotaan ihan mitä tahansa netistä ja puhutaan ihan mitä tahansa. Ja monet puhuu, uskovat, kun keskustelee keskenäänkin netissä, niin epäpyhiä ja tyhjiä puheita. Pakene nuoruuden himoja. Harrasta vanhurskautta. Harrasta oikeamielisyyttä. Harrasta syyttömyyttä, uskoa, rakkautta, rauhaa niiden kanssa, jotka huutavat avuksensa Herraa puhtaasta sydämestä. Eli tähän Jumalan henki ja Paavali kehottaa Timoteusta. Ja myöskin hän jatkaa vielä tärkeä asia, missä Jumala koettelee meitä.
Hän koettelee meitä nuoruuden himojen kautta, että ketkä haluaa elää kurinalaista elämää ja ketkä on täysin kurittomia. Mutta sitten hän sanoo vielä näin, vältä tyhmiä ja taitamattomia väittelyitä, sillä tiedät hänen, että synnyttävät riitoja. Mutta Herran palvelijan ei sovi riidellä, vaan hänen tulee olla lempeä kaikkia kohtaan, kyetä opettamaan ja pahaa kärsimään. Eli tässä tulee juuri nämä tyhmät ja taitamattomat väittelyt. On olemassa taitavia väittelyitä. Taitavat väittelyt on sellaisia, että jos esimerkiksi väitellään Jumalan sanasta, että molemmat pystyy perustelemaan kantansa Jumalan sanalla, ei niin, että tullaan ja sanotaan, että sä oot ihan väärässä, ja nyt kun sä oot noin väärässä, niin katoppa nyt sitä ja sitä julistajaa netistä, mitä se opettaa, niin näet, kuinka väärässä on. Eihän tällainen henkilö ole millään lailla oikeutettu välittämään, jos hän ei edes itse ymmärrä asioita. Ja sen takia, ystävät, on äärettömän tärkeää myöskin, Jumala koettelee meitä, vaellammeko me rakkaudessa, lempeydessä, vai olemmeko me halukkaita riitelemään ja tappelemaan ja kiroamaan ja puhumaan pahaa koko aika toisista. Jos näitä koetuksia ei kestä, niin ei kasva voimassa, ei kasva armossa, eikä vaella elämän tiellä. Ei, sellainen henkilö ei pääse vahvistumaan armossa. Eli nämä on niitä tärkeitä koetuksia. Eli tulee välttää epäpyhiä tyhjiä puheita, tulee puhdistautua vääryydestä, tulee välttää nuoruuden himoja ja tulee välttää myöskin riitoja. Ja jos näistä kokeista selviää, niin uskova vahvistuu koko aika uskossa. Sen jälkeen Paavali etenee lukuun 3, täällä sanotaan näin, tulee tärkeä kohta, mutta tiedä sehän, sanoo Timoteukselle, viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita aikoja. Me elämme nyt näitä viimeisiä päiviä ja viimeisiä hetkiä, Herran päivä on alkamaisillaan. Paavali sanoo, että viimeisinä päivinä on tuleva vaikeita, kalepos kreikaksi, äärimmäisen vaikeita aikoja. Äärimmäisen vaikeita aikoja. Me ollaan tämmöisiä aikoja kohti menossa, jotka on äärimmäisen vaikeita. Ei tarvita mitään muuta profetia. Raamattu profetoi sen meille jo. Mm. Että on tulossa äärimmäisen vaikeita aikoja. Mutta Jumala haluaa antaa äärimmäisen voimakkaan suojan omilleen. Ja sen takia nämä ohjeet, mitä hän antoi Timoteukselle, on niin äärimmäisen tärkeitä meille, että me toimimme niin kuin Paavali ohjeita tässä antaa. Jos me toimimme niiden mukaan, niin me täytymme armolla, me täytymme voimalla ja me kestämme nämä äärimmäisen vaikeat ajat. Mutta huomatkaa, mitä Paavali sanoo, minkälaisia ihmiset ovat silloin, juuri ennen kuin Herran päivä alkaa, kun seurakuntakin on luopumuksen tilassa, niin kuin se nyt on. Sillä ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahan ahneita, kerskailijoita, ylpeitä, herjaajia. No, sosiaalinen media on täynnä sellaisia henkilöitä tänä aikana, jotka herjaa koko aika, jotka väittää olemassa uskovia, mutta koko aika herjaa. Vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita, rakkaudettomia. Ja tämä rakkaudettomuus, tämä sana on astorgos, se tarkoittaa vailla luonnollistakaan rakkautta. Tässä ei edes ole, ei puhutakaan jumalallista rakkaudesta mitään. Ei ole edes luonnollista rakkautta enää. Ja uutisissa on juttua, kuinka äiti tappoi vastasyntyneen vauvansa ja jotain vastaavaa. Se kuvaa juuri tätä. Astorgos. Ei ole enää edes luonnollista rakkautta enää. Niin pahoja aikoja tulee. Epäsopuisia, panettelijoita, hillittömiä, raakoja, hyvän vihamiehiä. Ihmiset nauttii tänä aikana raakuudesta. Ne nauttii väkivaltafilmeistä. Toivottavasti sinä, joka tätä katsot, tätä opetusta ja kuuntelet, et ole yksi niistä, joka nauttii, katselee väkivaltafilmejä. Koska ne synnyttää ihmisessä hillittömyyttä, raakuutta ja ihmistä tulee hyvän vihamies, panettelija, petturi, väkivaltainen itsekin, pöyhkeitä
hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastavia. Eli ihminen nauttii, etsii enemmän tunteita, kokemuksia kuin elävää yhteyttä elävään Jumalaan. Tämä aika on nimenomaan sellainen, se ruokkii tunteita. Se ruokkii koko aika. Kaikki televisio-ohjelmat, kaikki mainokset ruokkii, vaikuttaa ihmisten tunteisiin. Ja se ruokkii tunteita, ja ihmisistä tulee sellaisia uskovistakin, että halutaan vaan niitä kokemuksia, mahtavia kokemuksia pitää saada. Mutta silloin ihminen on hekumaa enemmän kuin Jumalaa rakastava. Ja tämä jae 5 on tosi tärkeä. Heissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta he kieltävät sen voiman. Paavali sanoo, sen kaltaisia karta. Ja nyt kuuntelepa tarkkaan. Paavali viittaa siis siihen, karta ihmisiä, karta julistajia, karta sellaisia Jumalan sanan julistajia, jotka julistaa heikkouden evankeliumia. Heikkouden evankeliumi on sitä, että me ollaan syntisiä ja kuria. Ei me pystytä toimimaan niin kuin Raamattu sanoo. Jeesus vaan pystyy, me emme pysty. Tämä on heikkouden evankeliumia, sen kaltaisia julistajia karta. Koko tämä Paavalin opetus, vahvistu poikani armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Vahvistu siinä, että kasva voimakkaaksi niin, että pystyt Kristuksessa toimimaan ja tottelemaan, mitä sana sanoo. Mutta heikkouden evankeliumi kieltää Jumalan dynamisvoiman. Se kieltää sen ja sanoo, me ollaan heikkoja, ei meidän tarvitsekaan olla voimakkaita. Ja me vaan mennään ristin juurelle, aina vaan tunnustetaan heikkouttamme ja syntisyyttämme ja kurjuutta. Tämä on heikkouden evankeliumi, sen kaltaisia julistajia, sen kaltaisia karta. Karta sellaisia uskovia, jotka vie sanomaan heikkoudesta. Nyt on kysymys Jumalan armosta, vahvistus siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa, Timoteus. Sillä niitä ovat ne, jotka tungettelevat taloihin. Ja pauloihinsa kietovat syntien rasittamia monenlaisia himojen heiteltäviä naisparkoja, jotka aina ovat opetusta ottamassa, eivätkä koskaan voi päästä totuuden tuntemiseen. Tässä puhutaan, tungettelevat taloihin on mielenkiintoinen sana. Tämä tarkoittaa sitä, että olen laittanut otsikoksi tuohon, varo ihmisiä, jotka varastavat sen voiman, joka sulla on, ja tekee sut heikoksi. Ne yrittää tunkeutua sinun sydämesi taloon. Ne yrittää tunkeutua ja varastaa sulta sen voiman, joka sulla on, joka haluat vilpittömästi Jeesusta seurata. Niin tällaiset ihmiset, ne tuo sen heikkouden evankeliumin siihen ja sanoo, että voi kuinka kurjaa meillä on. Me ollaan niin kurjia ja heikkoja ja onnettomia. Ja tämä on juuri sitä, kielletään Jumalan voima, kielletään, että Kristuksessa on voima. Ja armo, joka voimaannuttaa meidät, joka vie meitä eteenpäin. Sen kaltaisia karta. Koko tämä toinen Timoteus-kirje kertoo meille sen totuuden, että me emme ole heikkoja kiusausten keskellä, jos me vahvistumme armossa. Me emme ole heikkoja. Me ei tarvi lankeilla koko elämämme sama. Me voimme kasvaa niin, että me pääsemme helmasynneistä eroon yksi toisensa jälkeen. Ja jos uskova pääsee helmasynneistään eroon yksi toisensa jälkeen, se on merkki siitä, että hän kasvaa uskossa, että hän etenee elämän tiellä. Hän vahvistuu armossa koko ajan silloin. Tätä on tiellä juokseminen. Tätä on hengellinen kasvu. Se on synneistä eroon kasvamista. Se on vanhalle lihalliselle heikkoudelle kuolemista ja uuden sisäisen identiteetin voimaantumista elämään ja toimimaan niin kuin Jeesus haluaa meidän toimivan. Ja täällä vielä sanotaan näin, että sellaiset ihmiset, joissa on jumalisuuden ulkokuori, mutta jotka kieltävät sen voiman, eli jumalisuuden näytellään uskovaa, ollaan niin hartaita ja uskonnollisia, mutta kuitenkin koko elämä todistaa, että mun elämässäni, uskoelämässäni ei ole mitään hengellistä voimaa. Mä en pysty yhtään vastustamaan ajatuksia, pahoja ajatuksia, mä en pysty yhtään vastustamaan pahoja tunteita, mä en pysty yhtään tottelemaan Jumalan sanaa, niin kuin sana vaatii meitä tottelemaan tarkasti näitä käskyjä, niin
Jae 8 sanoo, tällaiset ihmiset eivät uskon koetuksissa kestä. He eivät pidemmälle edisty, sillä heidän mielettömyytensä on käyvä ilmeiseksi kaikille. Ja tämä on äärettömän tärkeä asia oivaltaa. Ystävä, sinä, älä sinä ole samanlainen, joka julistat heikkouden evankeliumia. Nimittäin Raamattu kehottaa sinua koko ajan, vahvistu siinä armossa, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Kasva vahvaksi, niin et koskaan lankea, niin kuin Jaakobikirja sanoo myöskin. Äärettömän tärkeä asia oivaltaa. Paavali jatkaa luvussa 3 jakeessa 12. Kaikki, jotka tahtovat elää jumalisesti, Eusebos, se sana on jumalisesti, hyvin Jumalaa palvellen. Kaikki, jotka tahtovat elää hyvin Jumalaa palvellen, Kristuksessa Jeesuksessa joutuvat vainottaviksi. Eli jos uskova vaeltaa armossa ja hän saa Jumalalta voimaa, hän joutuu automaattisesti vainottavaksi, koska saatana vainoaa Jumalan armoa. Saatana vainoaa Jumalan voimaa. Uskovat, jotka on alistunut saatanalle, alistuneet synnille, harjoittaa syntiä, elää synnissä, niin ei sieluville heitä vainoa. He ovat jo vihollisen vankeja. Mutta pahat ihmiset ja petturit menevät yhä pidemmälle pahuudessa, eksyttäen ja eksyen. Tämä on tärkeä asia. Mikä on meidän uskonelämän päämäärä, mihin Jumala haluaa kasvattaa meitä koko aika? Jae 17 kertoo sen, että Jumalan ihminen olisi täydellinen, kaikkiin hyvin tekoihin valmistunut. Jumalan silmissä uskova on täydellinen silloin, kun hän on valmistunut palvelemaan muita. Kun sinä palvelet muita, palvelet varoillasi, palvelet sanoillasi, palvelet teoillasi, niin sinä olet Jumalan silmissä sillä hetkellä täydellinen. Koska silloin se sisäinen täydellisyys on murtautunut tämän ulkoisen epätäydellisyyden lävitse. Ja silloin Kristuksen täydellisyys saa palvella muita sinun kauttasi. Tämä on mahtavaa. Tämä on todella, todella hienoa. Mutta heikkous ja ihminen, joka ottaa vastaan armoa, on heikko. Hän on heikko hengessä. Ja silloin hän on alistunut vihollisen auktoriteetin alle, ja silloin häntä ei vainota, hän on jo täysin vihollisen hallinnassa. Vaino on sitä, että ihminen joutuu, uskova joutuu, vahva uskova joutuu kohtaamaan jo vihollisen, joka on hänen ulkopuolellaan. Se ei sido häntä, vaan se on hänen ulkopuolellaan, ja hän joutuu kohtaamaan tämän sodan ja taistelun silloin. Vielä pari ajatusta ja mä lopetan ihan juuri. Paavali jatkaa ja sanoo näin. Seiso lujana, puolusta totuutta Jumalan voimalla. Luku 4 jae 2. Saarnaa sanaa, astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla. Nuhtele, varoita, kehoita, kaikella pitkämielisyydellä ja opetuksella. Sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät taruihin. Me eletään nyt semmoista aikaa, että ihmiset etsii itselleen sellaisen opettajan, joka puhuu sellaista sanomaa, joka miellyttää sitä kuulijaa. Nyt ihmiset etsivät, jos ihminen esimerkiksi elää, haluaa kuulla heikkouden evankeliumia, hän elää synnissä, hän ei edes halua päästä eroon siitä synnistä. Esimerkiksi hän elää avoliitossa ja esimerkiksi on molemmat uskovia ja elää molemmat avoliitossa, ei edes halua mennä naimisiin. Tai elää jossain haurellisessa suhteessa, on jotain riippuvuuksia, peliriippuvuutta, pornoriippuvuutta, muita addiktioita. Ja ajattelee, että no, Jumala ei ottanut tätä multa pois, niin en mä sille mitään voi. Mä oon itsessäni niin heikko ja surkea ja kurja. Niin tämä on nimenomaan, tällainen henkilö nauttii heikkouden evankeliumista. Hän etsii sellaisen opettajan, joka nimenomaan julistaa tätä looseri-evankeliumia. Hän nimenomaan julistaa sellaista evankeliumia, että hei, ole vaan heikko, mene vaan aina vaan tunnustamaan niitä syntejäsi ja Jeesuksen veri puhdistaa sua ja taas sä voit mennä ja jatkaa sitä samaa ja elää rypeä siinä samassa saasta ihan niin kuin ennenkin.
No tämä on nimenomaan sitä, etsitään korvasyyhyyn, haalitaan itselleen opettajia. Ja tämä on ihan kauhistus Jumalalle. Julistajan täytyy aina julistaa niin, että kuulija kokee synnin tuntoa silloin, jos hän elää synnissä. Yksinkertaisesti. Ja sellainen julistus miellyttää Jumalaa. Mutta ihmiset etsii tänä päivänä korvasyyhyyn opettajia, ja ne nimenomaan, mä olen huomannut enemmän ja enemmän nyt, että on uutisissa ollut juttua näistä salaliitoista, maailman ihmiset menee salaliittoteorioihin ja uskovat menee salaliittoteorioihin. Uskovatkin on alkanut pelkäämään, että nyt pelätään rokotuksia. Pelätään, että kun rokotetaan, niin tulee piisiru, sitä kautta salaa sitten laitetaan tuonne ihon alle. Mä toivon, että ei yksikään, joka kuuntelee tätä opetusta, lähde tällaiseen hölynpölytouhuun mukaan. Tämä on kaikki ihan täyttä roskaa. Ja täytyy olla tarkkana, että keskittyy Kristukseen, pysyy Jumalan sanassa, pysyy totuudessa, eikä lähde tällaiseen hölynpölyyn. Salaliittoteorioihin, 5G-mastoja lähdetään polttamaan sitten ja kaiken näköistä Jumalan sanan vastaista toimintaa. Tämän ajan ihmiset, Paavali puhuu siitä, että ihmiset kääntyy pois totuudesta, kääntyy taruihin, pois tasapainoisesta evankeliumista. Menestysteologia, jossa vaan julistetaan rahaa, menestystä, voittoa, se on tarua. Kärsimysteologia, jos puhutaan, että uskova on vain heikko, surkea, kuuden, se on tarua. Tasapaino täytyy olla. Vahvistu, poikani, armossa. Vahvistu, hengessä. Tarua on myöskin juutalaisuuden ihannointi, sapattien pitäminen. Kaikki tällainen juutalaisien sääntöjen mukaan ottaminen uskoelämään, se on tarua. Se on ihan Raamatun ulkopuolista sanomaa. Se on toisenlaista evankeliumia. Se ei kuulu uskoville millään lailla. On tärkeää, että pysytään tiukasti Jumalan sanassa näinä aikoina ja opetellaan kuulemaan Jumalan hengen ääntä niin, että Jumalan henki saa henkilökohtaisesti opettaa meille Jumalan sanaa. Niin silloin me emme eksy. Ei kukaan voi eksyä, saa rakastaa Jumalan sanaa, elää vilpittömällä sydämellä ja haluaa totella Jumalan sanaa ja haluaa totella Jumalan henkeä. Et voi mitenkään eksyä totuuden tieltä. Ihan mahdotonta. Mutta jos lähtee seuraamaan opettajia, jotka julistaa taruja, niin se on ihan eri juttu. Paavali jatkaa luvussa 4 jakeessa 5. Ole sinä raitis, puhutaan Timoteukselle edelleen, ole raitis kaikessa, kärsi vaivaa, tee evankelistan työ, toimita virkasi täydellisesti. Täydellisesti. Eli Paavali viittaa, että älä suostu keskinkertaiseen suoritukseen. Jos uskova täyttyy voimalla ja Jumalan armolla, hän pystyy täydellisesti tekemään sen, minkä Jumala haluaa hänen tekevän. Koska se on Jumalan henki, joka vaikuttaa sen teon. Ja hän vaikuttaa täydellisiä tekoja. Me emme pysty omassa itsessämme tekemään mitään täydellistä, koska me ollaan epätäydellisiä lihamme puolesta. Mutta Herrassa, Kristuksessa, kun me vahvistumme, niin silloin Herran henki pystyy vaikuttamaan täydellisiä asioita, koska hän on täydellinen. Ole raitis kaikessa, kärsi vaivaa, tee evankelisen työ, toimita virkasi täydellisesti. Pauli jatkaa jake 17. Herra auttoi minua ja vahvisti minua, että sanan julistaminen minun kauttani tulisi täydelleen suoritetuksi. Täydellisesti jälleen kerran, hän viittaa siihen. Eli hengellinen työ ei ole harrastusta, eikä sitä saa tehdä laiskasti. Siellä jossain sanotaan, että kirottu olkoon se, joka Herran työtä laiskasti tekee ja joka pidättää miekkansa verestä. Se tarkoittaa sitä, että suostu siihen, että Jumalan sanan miekka tappaa sinun epätäydellisyytesi ja sinun laiskuutesi, niin että se hengellinen ahkeruus Kristuksessa pääsee murtautumaan esiin. Ja viimeinen ajatus on tämä. Paavali lopettaa kirjeen tähän ajatukseen, että minä olen hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Tästä edes on minulle talletettuna vanhurskauden seppele, jonka Herra, vanhurskas tuomari, on antava minulle sinä päivänä, eikä ainoastaan minulle, vaan myös kaikille, jotka hänen ilmestymistään rakastavat.
Filippiläiskirjassa luvussa 3 Paavali oli vielä matkalla. Se oli 10. kirje. Tämä on nytten 13. kirje. Nyt Paavali sanoo, että mä oon päässyt perille. Minut uhrataan. Mä oon päässyt perille. Mä oon juossut koko matkan alusta loppuun. Mä oon juossut koko matkan Jeesus-ovesta, pitkin Jeesus-tietä, isän valtaistuimen luo. Ja mä saan vanhurskauden seppeleen. Mä saan juoksukilpailun palkinnon siitä, että mä olen juossut loppuun asti. Ja hän kehottaa Timoteusta, hei, Timoteus, pyri juoksemaan kestävänä loppuun asti. Älä anna periksi, vaan pyri loppuun asti, vaikka on vainoja ja vaikka on vaikeuksia, vaikka on ongelmia. Mutta pidän näky silmiessä edessä koko aika. Ykkösnäky. Minä olen Jumalan lapsi. Mä juoksen Jeesus-tietä. Mä pyrin pääsemään perille. Mä en ole vielä päässyt perille, vaan mä juoksen perille. Paavali kirjoitti Filippiläiskirjeessä luvussa 3, ettei hän ollut vielä päässyt perille. Tänä päivänä on sellaisia julisteja, jotka opettaa niin, että heti kun tullaan uskoon, niin me ollaan jo päästy perille. Me ollaan päästy perille jo, ei tässä mitään tarvitse juosta, kun on jo perille päästy. Paavali ei opettanut tällaista ollenkaan. Paavali opetti näin, että jos minä ehkä pääsen ylösnousemiseen kuolleista, Filippiläiskirja 3.11. Ei niin, että jo olisin sen saavuttanut tai että jo olisin tullut täydelliseksi, vaan minä riennän sitä kohti. Että minä sen omakseni voittaisin, koskapa Kristus Jeesus on voittanut minut. Veljet, minä en vielä katso sitä voittaneeni, mutta yhden minä teen unohtaen sen, mikä on takana ja kurottautuen sitä kohti, mikä on edessäpäin. Minä riennän kohti päämäärää, voittopalkintoa, johon Jumala on minut taivaallisella kutsumisella kutsunut Kristuksessa Jeesuksessa. Olkoon siis meillä niin monta kuin meitä on täydellistä tämä mieli. Tällainen asenne, ja puhuu tässä Timoteukselle, että hei, nyt mä olen päässyt perille. Nyt mä oon hyvän kilvoituksen kilvoitellut, juoksun päättänyt, uskon säilyttänyt. Juostaan ystävät loppuun asti. Aikakausi voi muuttua aika lailla pahemmaksi, mutta Jumalan armo ja voima tulee lisääntymään seurakunnan keskellä. Herra tulee puhdistamaan seurakuntansa. Ystävä, nyt on loppukirin aika Jeesuksen nimessä. Aamen.